Moikka kaikki katselijat! Mie olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 9. Super Mario Odyssey läpipelujaksoa. Ja tähän samaan syssyyn voisi varmaan todeta, että oikein mainiota uutta vuotta 2022 vielä jälleen kerran kaikille. Jatketaan tosiaan tällä kertaa Super Mario Odysseyta näin vuoden ensimmäisessä videossa. Jos olette mun kanavaa muuten seuranneet, niin mähän tosiaan tein jo tuossa aiemmin tänä vuonna, se oli muistaakseni 4. tai 5. päivä, minä en mitään tarkkoja päivämääriä saa ikinä pidettyä muistissa, niin silloin kuitenkin tein semmoisen yöstriimin, pelailtiin siinä kaverini Apetsin kanssa New Super Mario Bros. U yhdeltä istumalta lävitte yön aikana. Se löytyy kanavalta, mikäli tahotte käydä katsomassa, mutta nyt lähdetään sitten tän itse Odysseyn pariin. Me ollaan viimeksi lopeteltu täällä Seaside Kingdomissa. Mikäli olette seuranneet tätä pelkästään tätä mun niinku Mario Odyssey videopelailusarjaa, niin siinä me oltiin tyyliin jossain. En mä muista Lost Kingdomissa, siitä on niin kauhean pitkä aika. Mutta mä tosiaan tein vuoden 2021 lopulla joulukalenterin, ja siinä pelailin parissa jaksossa tätä Odysseyta. Ja niissä Odyssey-striimeissä me päästiin tosiaan Snow Kingdomiin ja sitten äsken tuo Seaside lävitte. Mutta joo, jatketaan sitten matkaa seuraavaan Kingdomiin, joka vaikuttaisi olevan Luncheon Kingdom. Tämä on itse asiassa meitsin koko lemppari paikka tässä koko pelissä, joten lähdetään pidemmittä puheitta katselemaan, mitä siellä on. Mä oon yrittänyt joka kerta näyttää nää cutsceneit, mutta mulla on oikeasti vain mennyt motivaatio näiden kaikkien katsomiseen, koska mä en tiedä oikeasti hyötyä kukaan siitä, että te näette nuo samat animaatiot joka kerta, joten nyt skippaillaan ne, ei siitä sen enempää. Mutta joo, mulla on tässä videossa jälleen kerran ihan liikaa asiaa, joten pahoittelut saman tien, jos multa ei meinaa tää pelin kommentoiminen onnistua niinku pitää, tai no milloin multa nyt oikeesti onnistuisikaan pelkkä pelin kommentoiminen. Moni kaveri on ja moni katsojakin on huomauttanut mulle siitä, että mun videot on oikeasti niinku, ne on enenevissä määrin vaan pelkkiä podcasteja, eikä niinkään ehkä itse pelivideoita. Tokihan näissä niinku pelaaminen on tietenkin pääaiheena, mutta mä oon näissä niin järkyttävän paljon äänessä, että nämä menee oikeasti ihan puhtaasti podcasteistakin välillä. Tosiaan siitä viime Odyssey-videosta, joka tuli silloin joskus joulukuun 23. päivä muistaakseni, niin mä voisin saman tien lukea siitä kommentteja, koska se ei tosiaan siis ollut meitsin editoima video ollenkaan. Mä olin kuvannut sen, mutta oikeastaan kaiken jälkikäsittelyn ja kaiken grafiikan ja mitä siinä videolla näettekään, ne oli tosiaan tehnyt Chitasen tai Retro FG, tai en tiedä miten nimeä hänestä edelleenkään pitäisi käyttää, mutta käytetään nyt Chitasen, koska se on varmaan se viimeinen virallisin nimi, eli kiitos ihan älyttömän suuresti hänelle siitä, että jaksoi nähdä vaivaa sen videon editoimiseen, oli oikeasti, siinä oli ihan järkyttävää sähellystä, kun piti saada materiaalit siirrettyä minulta hänelle, ja mitä kaikkea, mutta joo, oli tosiaan tehnyt ihan loistavaa työtä tuon editoinnin suhteen, ja kiitokset siitä. Ja siis siitä olikin tullut tosi paljon positiivista palautetta, että StuffM oli kommentoinut, että nyt on kyllä quality content, hyvä jos oli miellyttänyt, ja videon thumbnailia oli kyllä kans kehuttu. Oli myös hieno, oli tosiaan Chitasenin tekemä myöskin. Minä editoin siihen sen jaksonumeron, mutta se nyt ei oikeastaan, se oli varmaan pieni osa sitä koko thumbnailin tekoprosessia, niin en voi ottaa Ai tuon päälle ei voinut taas hypätä. Tämähän lähti vallan mainiosti, otin 2 kertaa damakea tuosta laavapallosta ja sitten vielä menin kuolemaan tuohon. Ja typerä peli palauttaa mut takaisin tän ihan alkuasti, mutta eipä se mitään. Nyt kun tietää mihin pitää mennä, niin juoksentelee tän vaan häkkiä lävitte. Mutta joo tosiaan mulla oli tässä videossa ideana, että mä selittäisin vähän mun vuoden 2022 suunnitelmista, koska niitähän toden totta on. Mä yritin ennen kuin mä aloin kuvaamaan tätä, niin jaotella päässäni vähän, että missä järjestyksessä mä käyn mitäkin läpi, mutta sitten mä totesin, että turha mun on mitään jaotella, se on ihan jälleen kerran yhtä tyhjän kanssa. Mutta jos miettii aluksi näitä YouTubeen liittyviä juttuja, joita kyllä on, niin ehkä mulla semmonen niinku isoin asia tänä vuonna, mitä nyt on tässä jo itse asiassa kerännyt tapahtumaan, niin on se, että mun kone on tosiaan kokenut aikamoisen muutoksen. Mikään niinku fyysinen komponentti tästä koneesta ei ole mennyt vaihtumaan, en ole hommannut mitään uutta, mutta sen sijaan mun tietokoneen käyttöjärjestelmä. Mä pyrin muuten sitten pitämään nämä nörtteilyt mahdollisimman minimissä, koska mä tiedän, että todennäköisesti puoliakaan ei kiinnosta nää, mutta joka tapauksessa. Eli tän nyt, koska ne on ihan oleellisia muutoksia ja saattaa teidänkin niinku katselukokemukseen tietyssä määrin vaikuttaa. Niin mulla tosiaan vaihtui mun tietokoneen käyttöjärjestelmä, tai siis ei se vaan mystisesti vaihtunut, joo, mä vaihoin se itse. Mutta mulla on ennen ollut siis Windows 10, Windows 11, kuitenkin aina uusin versio Windowsista koneesta. Niin kuin varmaan suurimmalla osalla muistiin, koska Windows nyt on maailman yleisin käyttöjärjestelmä.
Mä oon kuitenkin tullut siihen tulokseen viime vuoden lopulla, että Windows on vaan yksi hirveän iso kasa ongelmia, ja mulla on ollut ihan siis, mulla on ollut ihan törkeän paljon vaikeuksia videojuttujen kanssa niin kuin välillä, että editointiohjelma ei ole halunnut toimia, kuvausohjelma ei ole halunnut toimia, sitten jos on toiminut, niin peliäänet on vaan puuttunut kesken kaikkea niin kuin muuta tämmöistä, mistä niin en vaan kerta kaikkeesti pidä yhtään. Ja no, harvapa tietenkin siitä pitää, että sanotaan vaikka, että puolen tunnin videon kuvaat ja sitten lopputulemaan, että sulla on puoli tuntia käytännössä käyttökelvotonta materiaalia, vaan siksi, koska joku asia ei ole toiminut niin kuin pitää. Niin tuota, tähän asiaan nyt tein semmoisen muutoksen, että mä vaihdoin mun käyttöjärjestelmän Linuxiin, tarkalleen nyt tai Garuda Linuxiin, ja mä oon tässä nyt tämän vuoden alun ja läpi vuoden tietenkin menee, että mä totuttelin käyttämään tätä mun Linuxia. Tää on tähän mennessä kuitenkin toiminut jo siis niin paljon paremmin kuin Windows, mutta ehkä semmonen niinku suurin asia tosiaan, johon teidän katsojien tulee varautua, niin mä toivon, että tuossa pelikuvassa ei oo mitään niinku erityisen suurta niinku kuvanlaadullista muutosta. Mä joudun tosiaan hommaamaan uuden capturecardin, ja jos ette siis tiedä, niin capturecardi on se vekotin, jonka avulla mä nauhoitan näitä mun pelikonsolivideoita, tai siis mä nauhoitan tätä mun konsolilta tulevaa pelikuvaa mun capturecardilla. Mulla on ennen ollut semmoinen vekotin kuin Elgato Game Capture HD 60 Pro, mutta nyt koska se ei tietenkään toimi Linuxilla, niin mun täytyy hommaa itselleni toinen capturecardi, ja se capturecardi, jonka mie hommasin, on nimeltään Elgato Game Capture, eikä ole Game Capture edes, kun se on Elgato Camlink 4K, oikein tämmönen mainio USB-llä toimiva. Se mikä mulle tässä on niinku pikkusen erilaista verrattuna siihen aiempaan HD 60 Pro, jota mä oon käyttänyt Elgatolta, niin tää on tosiaan USB-capturecardi, ja tässä on ehkä pikkusen verran enemmän viivettä. Siinä yöstriimissä me saatiin Apetsin kanssa sähellettyä suurimmat, niin kuin siinä oli aluksi ihan järkyttävä määrä viivettä, niin kuin sanotaan joku puoli sekuntia. Ja viivellä siis meinaan sitä, että kun mä painan vaikka hyppynappia, niin mulla näkyy vasta puolen sekunnin päästä se hyppy. Se tietenkin tekee pelaamisesta aika mahdotonta, mutta se on nyt suurin ongelma, siinä on korjattu. Mutta on tätä siis, tätä viivettä on vieläkin jonkun verran, mutta tää on täysin niinku tämmönen pelikelpoinen jo. Mutta täytyy tosiaan toivoa, että tässä ei ole mitään kuvanlaadullisia suuria muutoksia. Mikäli on, niin kommentoikaa niistä. Mä parhaani mukaan yritän toki sitten korjata asioita. No mutta joo, siinä ehkä semmoset niinku suuremmat YouTubeen liittyvät hommat, mitä on tähän mennessä jo kerännyt tapahtumaan. Ja sitten semmonen niinku tämän vuoden ja pitkäaikainen ikuisuusprojekti jälleen kerran on ollut se, että mun täytyisi ostaa itselleni kuvausvalo. Koska tällä hetkellähän mä kuvaan videoita pääasiassa silloin, kun on päivä. Ihan vaan sen takia, koska se on ainoa aika, kun täällä hiton Suomessa on riittävästi valoa, että toi mun kameran facecamin kuvanlaatu, eli siis mun kameran kuvanlaatu näyttää hyvältä, koska yllätyskameralla kuvaaminen vaatii valoa. Kameralla otetaan myös valokuvia, niin kuten saattaa jo nimestäkin pystyä pikkasen päättelemään, niin se valo on siinä ihan oleellisessa osassa. Ja mullahan ei siis, mulla on huoneessa tommonen yksi peruslamppu, tai siis se on semmonen niinku, tuossa on kolme lamppua, semmoista niinku pientä, ja niistä kaksi on tyyliin vielä palannut, että mulla on täällä huoneessa ihan törkeän vähän valoa, joten tälläkin hetkellä mulla on vaan siis verhot auki, koska luonnonvalo on paljon parempaa, kun tuommoinen peruskattolampusta tuleva valo näyttää mukavammalta, ainakin minun silmääni. Mutta joo, se kuvausvalon ostaminen on sitten semmoinen, että saa nähdä päädynkö mä koskaan tekemään sitä. Toivoisin, koska se helpottaisi aika paljon sitä ja lisäisi sitä aikaa, jolloin mä pystyn yleensäkin ottaen videoita kuvaamaan. No mutta joo, tämmöset YouTube-suunnitelmat. Sitten mitä muuta tästä vuoden alusta voi sanoa, niin meitsellä on lähtenyt vuosi itse asiassa mitä mainioimmin käyntiin. 10. päivä mentiin kouluun, eli eilen. Eikä ollut eilen, kun toisessa päivänä oli. Tänään on 12. päivä mun mielestä, kun mä kuvaan tätä videota. Täytyy varmistaa se jostain, ei toki tästä nyt sitä valitettavasti heti pääse näkemään. Mutta niin, mä oon nyt pari päivää, joo kyllä mä oon 2 päivää ollut koulussa, ja nyt sitten tänään mulla oli aamulla, tai siis mulla oli jo eilen illalla semmonen fiilis, että mulla on ihan törkeän flunssainen olo. Tein semmosen kotikoronatestin, joka oli luen kiitos negatiivinen, eli mulla ei ole koronaa, mutta mulla oli tänään aamulla kuitenkin sen verran flunssainen olo vielä, että mä päätin jäädä kotiin. Mä en tiedä kuuletteko te sen mun äänestä, mutta mulla ainakin itsellä tää selostaminen, en tietenkään tiedä onko niinku tässä terveydentilassa mikään paras idea tehdä videoita, mutta mä nyt voin, että mä oon sen verran terve, että mä pystyn, mutta mulla on ehkä itsellä ääni pikkusen painuksissa, ja mulla on nenä vuotanut melkein koko aamun ajan. Nyt ei tällä hetkellä oikeastaan vaikuta olevan yhtään, mikä on hyvä asia. Se oli tosi just äsken. En tiedä, helpottiko se asia siihen niin kuin nenän vuotamiseen ja join samalla myös vähän lämmintä kaakauta. Mutta täytyy toivoa, että mä paranen tästä mahdollisimman pian. Mutta toisaalta mulla on 2 rokotetta eikä koronaa, niin ainakaan sen kotitestin perusteella, niin se on oikein mainio asia.
Joo, me saatiin tämän Kingdomin ensimmäinen objektiivi tehtyä, tai objektiivikohde. Saatiin vedettyä tämä Under the Cheese Rocks. Meitsin kamalalla englannilla, me on kerrottu. Joo, tuo saatiin vedettyä läpi, mutta videota on mennyt vasta noin 10 minuuttia, niin ei tätä vielä lopetella tätä jaksoa tähän. Sen sijaan lähdetään katsomaan, että mitä muuta täällä Kingdomissa tapahtuu. Seuraavaksi meidän pitäisi päästä nähtävästi tuommoiseen pataan. Pitääkö laittaa papupata porisemaan niin sanotusti? Tai no, tuo ei kyllä mikään papupata ole, mutta jos sanotaan, että papupata porisemaan, se kuulostaa silleen hauskalta. Kyllä. Ei vaan siis mutta joo. Täytyy varmaan tuonne ylös yrittää seuraavaksi kiivetä, eikä ottaa damakea noista tuosta laavasta. Mutta toisaalta, nyt kun mulla on tää mun uusi capture card, niin on siinä mielessä on hyvä homma, että nyt jos mä otan damakea tai teen ihan typerä hypy, niin mä voin sanoa, että joo, se on input lagin piikkiin menee, ei ollut minun vika, että en osaa sanoa pelata tai muuta, mutta ihan capture cardit hyppäsin tuonne laavaan, no ei vaan, mutta aina on hyvä olla tämmönen joku sivuseikkatekosyyn, ettei vahingossakaan myönnä olemansa huono, koska mä oon tunnetusti niin hyvä kaikissa videopeleissä. Mutta joo, tosiaan, vuoden alusta, kuten sanottua, niin sen verran siitä, ja mitä muita suunnitelmia mulla on tälle vuodelle, niin olisi tosiaan ideana valmistua koulusta. Mullahan on nyt maaliskuussa tulossa viimeiset ylioppilaskirjoitukset, niiden YO-kirjoitusten jälkeen, mä sitten valmistun, sikäli kun mä pääsen niistä pahuksen YO-kokeista läpi. Tai siis okei, sinänsä se on hyvä puoli, että musta tuntuu, että mulla ei ole niinku pienintäkään pelkoa siitä, etteikö mulla menisi ne YO-kokeet läpi, vaan siitä mulla on enemmänkin pelkoa, että onko mä terveenä niiden YO-kokeiden aikaan. Koska siis siinä on semmonen ihan niinku kauhea homma, että jos sattuu käymään sillä tavalla, että mä oon sanotaan vaikka äikän lukutaidon kokeen aikana, sinä päivänä kun mulla siis pitäisi olla se äikän lukutaidon koe, niin jos mä oon esimerkiksi karanteenissa tai muuten vaan niin kipeä, että mä en pysty osallistumaan kokeeseen, niin mä en voi tehdä sitä koetta ja mun valmistuminen siirtyy automaattisesti sitten tyyliin seuraavaan syksyyn. Joten nyt täytyy vaan koettaa pysytellä terveenä. Toisaalta hyvä saada tää flunssa nyt tässä välissä, eikä silloin kun ne kokeet on tulossa lähemmäs, tai kun kokeet alkaa lähestyä vielä enemmänkin. Mutta joo, tosiaan se vaan sitten meinaa sitä, kun niitä kokeita on... Apua. Ääni meinaa kuolla tähän väliin, mutta niin. Nyt kun niitä kokeita on tulossa, niin se meinaa oikeastaan mulla vaan sitä, että tää alkuvuosi menee käytännössä kokonaan opiskellessa. Ja sitten sen jälkeen, kun mä tosiaan valmistun lukiosta, niin meitsillähän on kesällä armeijaan lähtö. Mä oon tosiaan yrittänyt, tai yritän edelleenkin pyrkiä, tuonne kyberturvallisuusvarusmieheksi. Mä tein semmosen puolustusvoimien hakemuksen sinne, ja tässä tammikuun lopulla saadaan sitten tietoa siitä, että hyväksyttiinkö se minun hakemukseni. Toivotaan parasta. Mutta joo, mä voisin käydä yrittämässä muutamaa Power Moonia hakemassa. Tuo ei ollut suomeksi. Tuo ei todellakaan ollut suomea tuo mun äskeinen myönkirjoitus, mutta yritetään käydä vielä hakemaan muutama Power Mooni. Mä väittäisin, että tästä pääsee jotakin kautta ylös. Tai ainakin jostain tästä lähettyviltä pitäisi päästä ylös, mutta mä en ole yhtään varma mistä. Joten mä voisin... Hei, tuollahan Fire Bros. Mä luulisin, että me voidaan sen avulla pomppia tuonne ylös. Mä muistan silloin ihan ekaa kertaa, kun mä pääsin tänne Luncheon Kingdomiin, niin hitsi mä olin hypeissä, niin kun sain näillä Hammer ja Fire Brosseilla pelata. Koska nääkin on kanssa semmosia, että niinku, nää on joka ikisen Mario-pelin ärsyttävin vihollistyyppi. Varsinkin niissä ihan alkuperäisessä kolmessa Super Mario Brosissa, siis Hammer Brosit ja Fire Brosit on niinku, ne oli jotain kamalaa, hyi, että ei enää ikinä uudestaan niitä pelejä. Vai ehkä joskus, varmasti pelaan joskus uudestaan. Mutta niissä peleissä kuitenkin, siis just nää Hammer ja Fire Bros, ne on kyllä niinku... Ne ei oo kivoja. Just semmosia niinku hirveän satunnaisia, joiden iskuja ei voi mitenkään ennakoida. Mutta niin, muistan sitten, kun Odysseissa pääsi ekaa kertaa käyttämään noita, niin vitsi, mulla oli hyvä fiilis, että pääsi pelaamaan noilla. On vaan niinku niin siistiä nakella, tai niin, että tässähän ei ole edes varsinaista Hammer Brosia, vaan tässä on ikää... paistinpannubrossi. Kaveri, joka nakkelee paistinpannuja. Se oli jotenkin niinku niin siistiä päästä niillä hiton paistinpannuilla... tuhoamaan vihollisia, ja sitten totta kai myös oli hienoa päästä tuhoamaan vihollisia noiden tulipallojen avulla. Mutta joo, nyt me ollaan saatu tästä Luncheon Kingdomista ollaan saatu Marion tyypilliseen tapaan. Me tultiin tekemään tänne vissiin keittiön putkiremonttia, koska tämähän on olevinaan yksi iso keittiö. Niin me saatiin samalla sitten ärsytettyä meidän työnantaja, tai en mä tiedä onko se mikään työnantaja, mutta tommonen epämääräinen lintu, joka ilmeisen varmasti näyttää olevan vastuussa kaikesta. Joten joo,
Ensi kerralla lähdetään katsomaan, että mitä tapahtuu. Jätetään Mario sillä välin läkähtymään kuolleeksi, koska täällä on ihan liian kuuma näillä hiton rakentajakamppeilla. Mutta joo, tässä välissä ei mulla enää muuta. Kiitti kovasti, että katsoitte tämän jakson Super Mario Odyssey läpipeluuta. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa peukut pystyyn. Pistäkää kanava tilaukseen, jos tykkäätte mun kanavan sisällöstä. Ja jakakaa kaverillekin, mikäli teillä sattuu olemaan kavereita, jotka tykkää myös tämän kaltaisista videoista. Mutta tässä välissä eipä mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka. Mie olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!